Hei kaikki neljäsluokkalaiset ja tervetuloa kirjavinkkaukseen. Mun nimi on Outi ja kerron teille tänään muutamasta kirjasta. Mä oon valinnut tähän sellaisia kirjoja, jotka kuuluu kokonaiseen kirjasarjaan, sillä minusta mikään ei ole hauskempaa, kun löytää joku kirja, josta tykkää kovasti ja tietää, että sitä samaa sarjaa on vielä enemmänkin. Toivon, että löydät näistä kivaa lukemista. Ja sitten mennään ensimmäiseen kirjaan. Se on tämän näköinen nimeltään kiepaus. Oletko koskaan miettinyt, miltä tuntuisi kävellä katossa tai siirtyä paikasta toiseen niin, että tarvitsisi pelata, että tippuu? Tällaisessa maailmassa nimittäin elää Lenna, joka asuu kardumissa, sillä hänen siellä kardumissa on tapahtunut kiepaus. Kiepaus tapahtui Lennan äidin ollessa lapsi. Sinä päivänä maailma kääntyi yksinkertaisesti ylös alasi. Ulkona olevat ihmiset ja eläimet ja tavarat yksinkertaisesti tippui taivaalle. Lennan äiti oli tosi onnekas, sillä sinä päivänä hän sitoi kengännauhoja niin hitaasti, että hän oli vielä koulun käytävässä. Ja hän tipahti kattoon, joka siis oli nyt muuttunut lattiaksi. Meidän mielestämme Lennan elämä kuulostaa varmaan aika hurjalta. Ruuaksikin siellä kasvatetaan kärpäsiä. Mutta Lenna on tottunut elämään kartumissa, eikä hän kaipaa mitään toisenlaista maailmaa. Hänelle on ihan tuttua se, että ihmiset kävelee katossa ja liikkuu vaiereiden avulla paikasta toiseen. Lenna on ihan tyytyväinen elämäänsä ja hänen perheensäkin on ihan tavallinen. Lennan lisäksi perheeseen kuuluu isä, äiti, pikkusisko ja lemmikki kana. Siellä kardumissa se elämä kuitenkin muuttuu vähän vaikeammaksi, sillä vähäinen pohjavesi uhkaa loppua. Ja me kaikki tiedetään, että me tarvitaan vettä eläksemme. Niinpä Lennan perhe joutuu vähän miettimään, että miten tämä asia ratkaistaan. Uskaltaisiko he lähteä kohti tuntematonta paikkaa, josta he on kuulleet huhuja? Tämän kirjan on kirjoittanut Vuokko Hurme ja kuvittanut Susanna Iivanainen. Ja tämän kiepauksen mä halusin vinkata teille paitsi sen vuoksi, että se on tosi jännittävä tarina, myös siksi, että sen voit lukea myös selkokirjana. Selkokirjassa tarina on ihan sama kuin tässä toisessakin kirjassa, mutta siinä se tarina on kerrottu vähän helpommalla tavalla. Eli jos lukeminen ei ole aiemmin ollut sun juttu, mutta haluaisit lukea jonkun tosi jännittävän tarinan, niin tartu selkokirjaan. Selkomukautuksen on kirjoittanut Hanna Männikkolahti ja kuvitus on Ina Marjaniemen tekemä. Ja tässä te näette vielä tämän selkokirjan. Ja sitten voidaan hypätä vähän erilaiseen maailmaan. Ää, ihan aluksi mä luen teille pienen pätkän tämän seuraavan kirjan alusta. Ää, se on tämän näköinen pätkä ja tässä on tämmöinen pieni sähkösanoma, jossa sanotaan näin. Sähkösanoma. Lähetetty Port Lokrin postikonttorista Etelä-Mantereelta. Lähettäjä Mortimer Morrison, vastaanottaja Mary Cornfield. Hei ystäväni, mitä sinne kotiin kuuluu? Joko tiedät, missä koulussa alat opettaa? Olen parhaillaan Etelämantereella keräilemässä maagisia eläimiä. Moottorivaurion jälkeen kaikki sujuu taas hyvin. Nähdään pian, Mortimer. Ja siinä jo vähän kuulittekin tämän seuraavan kirjan nimi, eli sarja on Maagisten eläinten koulu. Ää, tässä kirjasarjassa seikkaillaan Talvikiven koulussa. Siellä on sellainen luokka, jossa on tosi monenlaisia oppilaita. Siellä on esimerkiksi Iidaniminen tyttö, joka on ihan vasta muuttanut sinne alueelle. Sitten on helene tyttö, joka on selvästi siellä tyttöjoukon kuningatar ja vähän kiusaakin Iidaa. Siellä on myös Benni-niminen poika, jota luokkakaverit pitää haaveilijana ja tylsimyksenä, tai ainakin penni itse ajattelee niin. Ensimmäisenä koulupäivänä paljastuu, että luokan opettaja, edellinen opettaja Finke, oli joutunut siirtymään toisiin tehtäviin joidenkin perhessyyden vuoksi. Luokan uutena opettajana aloitti Skotlannista kotoisin oleva opettaja Confield. Heti aluksi se opettaja vaikuttaa vähän oudolta. Hän esimerkiksi kertoi valvonensa yön ainoastaan siksi, että sai esittää toiveen tähdenlennon aikaan. Ja sitten kun luokka katsoo sinne ikkunaan, niin ohi lentää lintu ja se vilkuttaa opettajalle siivellään ja opettaja vilkuttaa takaisin. Aika outoa. Myöhemmin sitten Penni lähtee sieltä koulusta kotiaan kohti. Hän näkee sellaisen hirveän oudon pussin, jossa lukee maaginen eläinkauppa. Ihmeekseen Penni huomaa, että siinä opettajan vieressä istuu opettaja siinä kuljettajan paikalla. Myöhemmin kouluun tulee vierailulle pussia ajanut mies, joka paljastuu lemmikkikauppias Mortimer Morrisoniksi. Ja se hältä me kuultiin se sähkösanoma siinä alussa. Hänellä oli mukanaan maagisia eläimiä. Ja nämä eläimet etsii itselleen omaa ihmistä. Lapset alkaa haaveilla jostain tosi hurjasta eläimestä, minkä he haluaisivat itselleen, mutta paljastuu, että se eläin onkin joku ihan muu, mitä he haluaisivat. Lukuvuoden kuluessa siellä koulussa sitten alkaa sattua aika outoja juttuja. Sinne esimerkiksi ilme, ilmestyy sellainen outo haju, äh, joka haisee kompostikasalta, jossa on mukana hiukan vanhaa juustoa ja pilaantuneita kananmunia. Eikä se haju lähde siltä yhtään millään. Sitten lisäksi vielä rehtorin kyssäkaali katoaa. Ja sitten lapset joutuu miettimään, että kuka tämän tihutöiden takana on ja kuinka siitä tilanteesta selvitään. Tarinan edetessä paljastuu myös, miksi lapsille on valikoitunut juuri se eläin, minkä he silloin alussa saivat. Maakisten eläinten koulun on kirjoittanut Margaret Auer ja kuvittanut Nina Dullek. Kirjan on suomentanut Tuula Syvänperä. Seuraava kirja sopii semmoisille henkilöille, jotka haluaa nauraa. Se on tämän näköinen. Ja yleensä, koska kaikki tykkää siitä, että on hauskaa, niin väittäisin, että tämä kirja sopii ihan kaikille. Ootteko miettineet, miltä tuntuisi olla tavallisena lapsena koulussa, jossa kaikki ympärillä on sankareita? Nimittäin tämän kirjan päähahmolle Taaville on käynyt juuri niin, hän nimittäin on päätynyt kouluun, missä on joukko höpersankareita oppilaina. Höpersankarit ei ole ihan samanlaisia kuin varsinaiset supersankarit. Heidän taikavoimansa on aika paljon oudompia. Esimerkiksi jonkun räkä saattaa olla syövyttävää. No, miten Taavi on tänne sitten päätynyt? Se johtuu hänen isästään, Karvakarista. Karvakari nimittäin saa työpaikan opettajana Höpsövaaran höpersankarikoulusta. Ja tämä johtuu siitä, että Karvakari on entinen höpersankari ja tosi kuuluisa ja ihailtu sellainen. Ja koska Taavi on ihan tavallinen poika, häntä vähän ilkutaan ja kiusataan siellä koulussa. Mutta onneksi Taavi saa kaksi kaveria. Hän saa kavereekseen Naurunoelin ja Korianteri Kiian. Varmaan arvaattekin, mikä Naurunoelin höpervoima on. Hänen uskomattoman tarttuvan naurunsa. Korianterikijan höpervoima on vähän erikoisempi. Hän nimittäin seisoo jonkun lähellä, niin ne ihmiset maistaa saippua suussansa silloin, kun he syövät. Ja niin kuin aina hyvissä kirjoissa, tässäkin kirjassa seikkaillaan. Koulusta on nimittäin kadonnut kaksi opettajaa. Taavi alkaa etsiä niitä opettajia näiden kavereidensa kanssa ja huomaa, että Hänenkin voimansa ja vahvuutensa on tosi tärkeitä, vaikka hän ei höpersankari olekaan. Tämän kirjan on kirjoittanut Ernest Lawson, jonka olet saattanut nähdä tv Ää, Kirjan on kuvittanut Maria Makkonen. Sitten hypätään agenttitarinoihin. Nimittäin seuraava kirja on Lontoon kuninkaalliset kanit. Tässä tosiaan mennään hurjaan agenttitarinaan ja huomataan, että kaikkein huomaamattominkin kani voi osoittautua tarinan sankariksi. Kirjan päähahmo on pienen pieni kaninpoika nimeltään Sulo Ruskea häntä. Sulo on ollut paitsi kaikista pienin pentueista, myös kaikista hiljaisin ja heikoin. Ja Tästä syystä ne kanni sisarukset vähän kiusaa suloa, varsinkin hänen isoveljensä Maximilian. Lohtua sulon elämään tuo kuitenkin semmoinen hänen vähän erikoisempi ystävänsä vanha kaniherra, jonka nimi on Horatio. Horatio tykkää olla siellä, että sulo käy hänen luonaan kylässä ja sulo tykkää olla siellä, koska Horatio kertoo sulolle kauhean mielikuvituksellisia seikkailutarinoita, joiden pääosissa on Lontoon kuninkaalliset kanit. Ja niin kuin monissa tarinoissa käy, myös tässä sulon elämä mullistuu yhtäkkiä ihan kokonaan. Hän nimittäin kuulee vahingossa kahden ilkeän rotan salaisen keskustelun. Nämä rotat on niin kutsuttuja ratsirottia, jotka on tämän kirjasarjan pahiksia. Ja nämä ratsirotat punoo todella katalia juonia kuningattaren päämenoksi. Sulo hätääntyy tästä tilanteesta ja menee kertomaan äkkiä asiasta Horatiolle. Horatio sitten hätääntyy vähän myös ja panee Sulon kertomaan asiasta semmoiselle Nelson-nimiselle kanille, joka Sulokuuleman löytää Lontoon tunneliverkostosta. Ja kun Sulo sitten sieltä löytää tämän Nelsonin paljastuu, että hänen saduksi luulemansa Lontoon kuninkaalliset kanit ovatkin olemassa ja heidän tehtävä on suojella itse kuningatarta. Mikäli tykkää seikkailutarinoista, jossa on vakoilua, periskooppeja, vahtivuoroja ja ärhäköitä korkirotuisia koiria, niin tämä on aivan loistava kirja siihen. Lontoon kuninkaalliset kanit-sarjan on kirjoittaneet Simon Sebak ja Santa Montefiore. Kuvittaja on Kate Hintley ja suomeksi tarinan on kääntänyt Maija Heikinheimo. Ja tässä näette seuraavan kirjan. Ää, tämä on sellainen kirja, joka sopii erityisesti sinulle, joka et ole aiemmin harrastanut kauheasti lukemista, mutta toisaalta tämä kirja sopii myös sinulle, joka olet kiinnostunut jännittävistä tarinoista, eri maista ja historiasta. Ja tämä kertoo kahdesta veljeksestä, Jaakko ja Elias nimisistä, jotka tämän kirjan alussa matkustaa Kiinaan. Heidän mummollaan on tosi jännittävä ammatti, sillä hän työskentelee Pekingin suurimmassa museossa. Ja pojat pääseekin vierailemaan kielletyssä kaupungissa, jossa muinainen Kiinan keisari on asunut. Ja se kielletty kaupunki on muuten ihan oikeastikin olemassa siellä Kiinassa. Pojat pääsee siellä seikkailemaan vähän kahdestaankin, mutta heille käy niin, että he eksyy vähän liian kauas, kauemmaksi kuin mitä he ensin ajattelivat ja sitten tapahtuu onnettomuus. He nimittäin luiskahtaa semmoiseen syvään kuoppaan, joka on siinä kalliossa. Ja siinä käy niin pahasti, että Jaakko menettää tajuntansa. Ja kun hän herää, hän huomaa, että Eliasta ei näykään enää missään, eikä hän itsekään tiedä, missä hän on ja miten hän on edes sinne päätynyt. Hänet on pelastanut Lamfen tyttö ja paljastuu, että hänelläkin on aikamoisia huolia. Kun luet tätä kirjaa, sulle selviää se, miksi kirjan nimi on Jädemiekan arvoitus, ja selviää myös se, kuka tämä lampfentyttö on, miksi Jaakkoa seuraa pieni lohikärmeen poikanen, ja liittyykö mummin antama onnenkoru jotenkin näihin mystisiin tapahtumiin. Tämä kirja ei ole paksun paksu, niin kuin huomaat, ja siinä on tämmöinen mukavan iso teksti, Tämän kirjan on kirjoittanut Joonas Tolvanen niminen henkilö ja kuvituksen on tehnyt Janne Kukkonen. Tästä kirjailijasta voisin kertoa sen verran, että hän on saanut innoituksen kirjoihin siitä, että hän on itse ihan oikeasti asunut siellä kauko Aasiassa. Nyt me ollaan puhuttu aika monesta seikkailukirjasta. Ja nyt mä haluan kertoa teille ihan erilaisesta kirjasta, nimittäin tämän näköisestä. Ää, joskus on hirveän mukava lukea semmoinenkin kirja, missä on tietoa itsestä kiinnostavasta sarjasta. Ja semmoinen on tehty ja se on tämä Tietopalat. Ää, näitä löytyy monenmoisista aiheista. Mulla on tässä vauhdikkaat kamppailulajit, mutta tässä pöydällä näette monesta muustakin aiheesta olevia tietopalakirjoja. Näistä löytyy kyllä tietoa esimerkiksi urheiluhulluille, eläinten ystäville tai vaikkapa taruolennoista kiinnostuneille. Ja tosiaan yhtenä esimerkkinä mulla on tämä Vauhdikkaat kamppailulajit kirja, jossa kerrotaan tosi monista lajeista, esimerkiksi meille kaikille tutusta karatesta, mutta sitten vähän harvinaisemmistakin lajeista, kuten kapojeirasta. Sä saat tietää näiden lajien säännöistä ja tekniikoista, mutta sitten myös semmoisia hauskoja, kiinnostavia tosiasioita. Esimerkiksi siitä, voiko karateiskulla oikeasti rikkoa tiiliä tai miksi miekkailijoilla on maski. Tämän kirjan on kirjoittaneet Mikko Kalajoki ja Ville Salonen. Ja tästä mä haluaisin näyttää teille vielä toisenkin esimerkin. Näette kuinka erilaisia nämä onkaan, nimittäin ihanat taruolennot. Eli tässä kirjassa kerrotaan vaikkapa siitä, millaisia taruja on kerrottu Feenikslinnusta, Keijusta tai Yksisarvisista. Täältä mä voisin vilauttaa teille sisältä vähän kuvaa. Näette, minkälainen tämä on. Eli täällä on tämmöistä mukavaa tekstiä, mikä on ihan kiva ja helppo lukea ja tosi hienoja kuvia. Tämän ihanat taruolennot kirjan on kirjoittanut Fuoko Hurme ja Julia Salceikko. Ja ihan lopuksi sukelletaan vielä sarjakuvien maailmaan. Ja mä vinkkaan teille tämän näköisen kirjan, eli Myyttiset sarja, joka on tämmöinen aivan upea seikkailukertomus sarjakuvan muodossa. Ja tämän on kirjoittanut alun alkujaan Oulusta kotoisin oleva Milla Vestin. tämä sarjakuva sarja kertoo 10-vuotiaasta Eevistä. Ja tämä tarina alkaa siitä, kun Eevi on omassa mummollasta käymässä läpi vastakuolleen ukkinsa tavaroita. Eevi on tosi surullinen ukin kuolemasta ja hänellä on hirveä ikävä ukkia. Onneksi Eevi saa vähän lohtua siitä, että hän saa mummulta tämmöisen vanhan riipuksen lahjaksi, ja mummo pyytää, että Eevi pitäisi sitä aina mukanaan. Tähän samaan aikaan siellä on maailmassa joku tosi oudosti. Siellä nimittäin eletään kesäkuuta, mutta silti maailmaa peittää lumi, ja jokikin on vielä jäässä. Eviä tämä tympäsee todella paljon, sillä Eevi vihaa talvea. Ennen kuin Eevi lähtee kotiin, hän lähtee vielä käymään ulkona siellä mummolassa ja ottaa sen riipuksen käteensä ja jostain syystä hän haluaa katsella maailmaa sen riipuksen läpi. Ja siinä tilanteessa tapahtuu jotain todella ihmeellistä. Eevi nimittäin näkee tosi omituisen näköisen olennon ja tämä olentokin menee ihan hämilleen siitä, että Eevi näkee hänet. Eevi lähtee seuraamaan tätä olentoa ja käy ilmi, että se ei olekaan ainoa erikoislaatuinen hahmo metsässä, niitä on monta muutakin. Samalla Eiville alkaa myös selvitä, miksi se kesä ei ole vieläkään tullut. Paljastuu nimittäin, että Sämpsä Pellervoinen niminen haltija ei ole vieläkään herännyt talviuniltaan, ja juuri hän on se haltija, joka herättää metsän keväisin eloon. Sämpsä on herätettävä, sillä muuten on vaarana, että se talvi vaan jatkuu ja jatkuu ja lopulta tulee ihan jääkausi. Niinpä Evi vähän niin kuin tempautuu mukaan seikkailuun näiden olentojen kanssa, joka vie heidät lopulta myös vierailulle Tuonelaan, kuolleiden valtakuntaan. Mukaan liittyy myös semmoinen maahispoika nimeltään Otso ja tässä seikkailun edetessä paljastuu se, miksi Otso sinne mukaan haluskaa. Ja tähän sarjaan on ilmestynyt toinen osa, jossa Evin seikkailut jatkuu ja kolmaskin osa on tulossa. Ää, ennen kuin lopetetaan, mä vielä haluan näyttää teille vähän, minkä näköinen sarjakuva tämä onkaan sisältä. Ja se näyttää tältä. Sellaiset oli mun lukuvinkkaukset tällä kertaa. Kiitos siitä, että olit mukana ja kuuntelit tämän vinkkauksen. Oikein mukavia lukuhetkiä teille kaikille.